kanssa analikankasta peräaukkoon myös ulomaisuutialiakselle. Sisällisuutialias on tahdosta riippumaton ulomitahdon alainen. Vieraisuus ylittämä ääni johtuu peräaukon kudosten värähtelystä. Ääni vaihtelee sen mukaan, miten kireä henkilön reflesias on ja kuinka suuri on vapautuva kaasupaine. Seisomisasento mahdollistaa yleensä istuma-asentoa äänettömämmän päästöön. Vatsakivusta kärsivät ihmiset, jotka pitävät syynä runsasta suolistokaasun muodostusta, eivät yleensä tuota kuitenkaan muita enemmän kaasuja. Levitin kokeet osoittavat, että syynä vatsakipuihin voi pikemminkin olla kaasun huono liikkuvuus ohutsuolista verensuoneen. Vaikka ruokavalion muutoksella ja ilman nielemisen välttämisellä voi olla vaikutusta, saattaa paras hoitokeino olla kaasun liikkumisnopeuteen vaikuttaa.